Ja hieman eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssissa. Seuraava on vasen jalka sivulle. 1, oikea yhteen 2, oikea jalka sivulle 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nostamme reilusti polvia ja nostamme jalkoja. Siis 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Lisäämme tähän kanta-askeleen. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Nyt juoksemme taaksepäin. 1, 2, 1, 2. Käännämme varpaat hieman ulospäin. Ja seuraava liike on sitten vasen jalka päälle ristiin. 1, oikea jalka suoraan taakse, vasen jalka sivulle, oikea päälle ristiin. Siis 1, 2, 3, 4, alas, taakse, sivulle, ristiin.